ja Sylvia Enroth. Tässä on Sirpa Kananen-Jyvänen. Oikein hyvää iltapäivää. Iltapäivää. Sellaista olisin tiedustellut, että olikohan mieheni Erkki Jyvänen, joka teidän ryhmässänne siellä Luksessa opiskelee, niin oliko hän eilen koulussa? En kommentoi. En voi kommentoida. Minulla olisi erittäin tärkeää nyt saada tietää, onko hän ollut eilen 9-15 koko koulupäivän ajan siellä oppilaitoksessa opiskelemassa. Se olisi todella tärkeä tieto. En voi antaa tuollaista tietoa. En kommentoi. Olen kuitenkin hänen lähiomaisensa, eikä hänellä ole muita lähiomaisia. En kommentoi. No kai te voitte nyt kuitenkin sen sanoa, että Erkki opiskelee teidän ryhmässänne varmasti. Onko näin? En voi antaa tuohonkaan vastausta. En kommentoi. Todella epäkohteliasta. Minä olen hänen lähiomaisensa ja minun kuulisi saada tietää, missä hän päivänsä viettää. Tärkeää palvelua. Hyvästi. Hyvästi.